Mä haluan esitellä täältä tämmöisen, mikä mulle vuosia sitten tullut, semmoinen valtava ihana inspiraatio luonnon vapaasta viivasta, jonka mä oivalsin täällä juurakoissa ja näistä tämmöisistä, mitä mä sanoin, kränkipuiksi, näistä Lapin koivuista ja männyistäkin, mutta erityisesti nämä koivut, jotka taipuu ja menee maahan asti niin kuin lumen painosta, mutta sitten ne nousee sieltä. Ja jos ne katkeaa, niin ne kasvaa silti. Tässä on semmoinen esimerkki. Sitkeitä puita.